Markus tässä Amerikasta, terve. Mä tulin teille kertomaan, että mä alan pitämään videoblogia, eli V-blogia. Ja tämä johtuu siitä, että mä olen Amerikan suomalainen. Olin 2-vuotias, kun me muutettiin Suomesta Amerikkaan. Ja mä haluan kertoa teille täältä kuulumisia. Tässä eka jaksossa mä en kerro sen enempää kuin vaan sen, että Amerikassa todellakin kaikki on suurempaa. Tai ainakin melkein kaikki, mutta mähän olen alun perin Suomesta. Mutta ruvetkaa seuraa mun vlogia. Ensi kerralla asiaa enemmän. Bye bye.